aikaa yritän ilman mikrofonia puhukaan. Olen ylempi toimihenkilö. Eilen oli puhetta siitä, että tullaan Berberin helmat heiluen eri paikkoihin. Me näytetään niin elitistiseltä. Ollaanko me duunareita? Ollaanko me työläisiä? Ollaanko me työntekijöitä? Ollaanko me toimihenkilöitä? Olemmeko ylempiä toimihenkilöitä? Mistä me löydämme ne äänestäjät? Itse tiedän ainakin tällä hetkellä, mitä toimihenkilöiden osalta tapahtuu. Vieläkin joku, mulla on vähän pakko vähentää. Lisää raportia. Mitä on seuraava? Ei joku rajata. Mitä on se seuraava? Siellä on englantilainen ohjelmakin, joku housut pois. Me on ottanut kengätkin pois. Valitettavasti voi tulla pikkusen kärry tähän eturiin. Ettekö usko voi? Alkaa helpottaa. Mä en tiedä näkeekö takariviin ihan vielä, mitä tapahtuu. Mä menin kyllä kohta ihan asiaa osuuteenkin, kun mä saan vaan itseäni vähän viileemmäksi. Mä olen ylempi toimihenkilö, mutta jokaisen demarin sisällä asuu pikku duunari. Tää ei oo maksettu mainos.